Tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään mä oon täällä kodolla taas Santerin ja Robinin kanssa. Me aiotaan pelata Alternate Triples täällä kodolla. Ja mun kanavalle tulee Etuisi ja sitten Robinin kanavalle Robin DG tulee takaisin. Käykää katsoa se ja käykää tilaamassa. Ja tosiaan lyhyesti miten Alternate menee on se, että vaikka mä avaan, sitten jos päästään putille, Robin puttaa, tää on meidän järjestys, jos se puttaa ohi, niin Santeri puttaa, mutta jos se puttaa sisään, niin Santeri avaa seuraavan väylän. Eli se on periaatteessa sama järjestys. Kulkee. Eli vuorotelleen se kulkee koko ajan niin. Uudestaan ja uudestaan. Jep. Joo. Hei, aloitetaan. Aloitetaan. Yes. Mennään videon pariin. Let's go! Lähellä! Siinä ollaan. Helppo. Santerilla on helppo täppi. Noin. Ja plus yksi. Ekan väylän jälkeen. Ei kovin hyvin lähtenyt, mutta mennään eteenpäin. Melko hyvällä paikalla, ainakin toivotaan. Kyllä. Se just tän takaa. Se ei just tähän, mutta... Tosi ei toi niin paha. On hyvä. Tosi hieno. Kyllä. Sun pitää vaan täppäillä. Ärsyttääkö kohta kolmas? Mä haluan jotain. Noniin. Tässä ollaan. Santeri vaan täppäilee täältä ja... Nyt ollaan plus yksi kahden valon jälkeen. Joo. Ja jes. Yleensä heittäisimme taktikkiin, mutta jotenkin kun mä harjoittelen, niin method tuntui vähän paremmalta. Me tukkaa kouraa ja korilla. Jep. Hyvän näköinen, ala osu. Me läpi. Se on tekemistä. Mä taas pari. Anna mennä. No nyt ei oo täppin sentään. Come on, ei. Hyvä putti. Oi sukka. No. Kroppa pääsee avaa kuitenkin. Tai no en mä tiedä vielä. Katsotaan nyt. Eli nelosväylä on vähän pidennetty. Avaa 10. 8. Let's go! Oh gosh! Siellä on vielä tekemistä. Se, että pitää jatkaa, mut... Ei mitään, millä lait heittää. Joo. Matalaa. Joo, on tosiaan käppi. Niinku tuolla. Tossa sen käppi. Tässä on mun mahtava bagi. Joo. Tässä on mun mahtava bagi. Hullu bagi. Niin Henkka olis sen. Voi himputa Henkka. Ei ollut niin matala, mitä olisit ehkä halunnut. Mä yritin itse vähän tonne korkeisen käppiä, mutta okay. Se epäonnistui kuitenkin. No, mulla on sillä häriä, enköhän mä sen saa korille. Sen se ei vaan taktik. Taktik. Okei, mä en oo taktikki. Ai, tää liian leveäksi, muuten se ehkä ehdi peikä. Niin olla. Toivottavasti ei ottanut sellaista itsen kiikkiralliin. Niin. Pikkusen leveä, mut se on kyllä lähellä korjaa. Mä oon mun sanoneet, että se on 2 metrissä. Jos tää ei oo 2 metrissä, niin sit se ei oo 2 metrissä. Ja sit mä en oo tätä videolla, mutta jos se on... Se on 2 metriä 30 senttiä! Korista. Senttejä noin. Et heitä maestrolla ihan oikeesti. Sä missaat tän vielä. Älä. Ei. Heitä
Okei. Mä en halua tätä. Jee! Huu! Let's go! No niin, Santtu pääsee ekaa kertaa avaa. Luotu mulle tähän väylä. Niin, tää on tosi hyvä väylä sulle, joten... Missä? Tuolla! Se on mörrissä. Jees, mä pääsen heittää tonne. Hienoo. Tässä olisi paari putti. Saat avata seuraavaksi. Lähellä. No, tää tarkoittaa sitä, että mun pitää avata seuraavalla väärällä. Onnea vaan siihen, että se ei käsännyt sitä. Mitä lähet heittää? Kolmonen. Korella. Oho! Toivotaan, että se flippaa ajoissa. Mä keksin nyt loistavan käpyn. Mikä foksi, et meni läpi? Hieno. On. Hyvä. Melkein millis. Vähän lyhyt, mutta tosi hyvä. Let's go. Hyvä. Yes. Pointtia heittämään. Tohon noin se vähän suorista ja feida. Aika leveä. Ei vitsi. Näytti ihan täydelliseltä, mutta ei ollut. Pönttöön. Sä näyt meidän läpi ennen kuin se seittyy. No mut se on hyvä. Mä pääsen varmaan puttaamaan ja sä pääset tähän. Joo. Vähän ehkä pitkä on. Ei vitsi. No, on siinä putti. Ei, mutta tää on oikeesti aika lähellä. Tää jäi tosi hyvä. Niin mä luulin, että se on pitemmällä. Mitä pelleilet sinne? Ihan oikeesti oli riski. Tuu takaisin. Heitit tuota mun käppiä. Come on! Ei vitsi, se rollas paljon! Vähän huonompi, mutta ei kai siinä. Muistakaa käydä katsoa takaisin Robinin kanavalta. Let's go! Mikä on kanavan nimi? Robin DG. Robin DG. Let's go! Moro!